Tiedä mitä ostat, tunne mitä myyt. A-katsastuksen autotohtorilta puolueeton arvio auton kunnosta. Startin Facebook-sivulla ehdotettiin vaihtoauton koeajopeliksi viidennen sukupolven Golfia. Ehdotus oli hyvä. Haaviin tarttuikin mielenkiintoinen vuoden 2005 yksilö Espoon Koskelossa sijaitsevassa käytettyjen autojen liikkeessä Autovalkamassa. Voiman lähteen autossa toimii 2 litran TDI turbodieselmoottori. Valitettavasti kun saavuimme paikalle, oli auto juuri mennyt kaupaksi. Yritimme nopean nettitutkailun jälkeen saada tien toiselta puolelta ison varaston omaavasta vaihtoautoliikkeestä samanlaista, mutta muutaman vuoden tuoreempaa ja automaattivaihteistolla varustettua yksilöä, mutta liikkeestä ei autoa suostuttu meille antamaan. Syyksi kerrottiin aiemmat huonot kokemukset toimittajien kanssa toimimisesta. Palasimme takaisin Autovalkamaan ja päädyimme ensimmäisellä käynnillä silmään osuneeseen viidennen sukupolven Golfin farmariversioon. Auto on muutamia vuosia tavoiteltua tuoreempi ja vähemmän ajettu, mutta mielenkiintoinen yksilö kaiken kaikkiaan. Hintapyynti tässä vajaa 73 000 kilometriä ajetussa yksilössä on 15 890 euroa. Voimalähteenä toimii 1,4-litrainen ja 140 hevosvoimainen TSI-bensiiniturbomoottori. Volkswagen Golfin osalta oikotieltä löytyvä vikalista on moneen muuhun merkkiin ja malliin verrattuna selvästi lyhyempi, eli hyvälle käyttöauton maineelle löytyy myös tältä suunnalta katetta. Täällä ajon puolella tämä Farmari Golf tuntuu kyllä oikein asialliselta peliltä. Mistään ei kuulu mitään älyhääniä, olen sen puolesta hiljainen. Nastarenkaat tietysti vähän kuuluu tänne sisätiloihin, mutta tämähän on tuttu juttu tämä sukupolven golfeissa. Ääniedistyspuolet eivät ole ihan niitä parhaimpia, mutta eipä tuo nyt kovin häiritsevää ole. Ohjaus on tarkka, niin kuin tässä sukupolvessa ohjaus on, ja se on hyvän tuntunen. Auto menee suoraan, ei ole mitään vetelyjä tai ei puolla minnekään suuntaan. Moottori reagoi hyvin ja on muuten miellyttävä tämä 1,4-litrainen 140 hevosvoimainen TSI-moottori. Alavääntöä on oikein reilusti tarjolla, eli reagointi on hyvää koko ajan. Eli asiallinen peli ajon puolella. Auto on siis nyt, kun se on rekisteröity 29. päivä helmikuuta 2008, niin aika tarkkaan 5 vuoden ikäinen. Yleisilme täällä ohjaamassa on hyvin siisti, ei hirveästi mitään käytön jälkiä. Tuossa ihan pieni fläkki tässä keskikyynän nojassa. Sekin on semmoinen, että sitä ei juuri huomaa ja lähtee kyllä puhdistusaineella ihan varmasti pois sekin. Ja oikeastaan ainoa asia, jonka nyt huomaa tässä, niin pikkusen antaa sitten tosi häitumaisessa asennossa tämä keskikyynän noja periksi, eli sitten jos sen pitää tuolla takimaissa, niin eipä ole tuotakaan ongelmaa sitten. Ja täällä Farmari Golfin takana sama juttu kuin edessä, hyvin siisti, hyvässä kunnossa. Näkyy selvästi se, että tosiaan noita kilometrejä ei ihan hirveästi ole vielä tullut. Kaikin puolin niin kuin siisti, ja täällähän on ihan mukavasti tilaa semmoiselle vähän isommallekin kaverille. Ja kuten näkyy puskurista, niin löytyy peruutustutka. Ja tavaratila on tässä mallissa ihan kunnon kokoinen ja sekin ihan siistikuntoinen. Ja 1,4-litrainen 140 hevosvoimainen TSI-moottori on sellaisesti putsattu ja näyttää oikein siistiltä. Ei näy mitään vuotoja, ainakaan isompia siellä niin kuin tästä äkkiseltään katsottuna. Mutta kohta autotohtori sitten katsoo vähän tarkemmin vielä, että miltä tämä auto vaikuttaa tarkastuksessa. Vakionopeussäädinkin on tietenkin kiinni, että sekin toimii. Loppuraportti on sitten siinä. Joo, eli tässä on tämä loppuraportti ja tämä, meillä on 3 portaa arvostelu, 1 kunnossa, 2 tyydyttävä, 3 korjauksen tarpeessa ja verrataan samaan ikäiseen yhtä paljon ajettu autoa. Täällä on sitten nämä tunnistetiedot, siellä nyt on sellainen puute, että nyt ei ollut rekisteritodistusta mukana, että se on varmaan jäänyt tänne autoliikkeeseen. Moottoripuolelta lataus 13.8 ja jäädytysnesteen pakkaskestävyys 42, moottorikäynnit, käynnistyvyydet
Ja täälläkin huomiona, niin toi huoltokirjakin on varmaan tuolla myyntiliikkeessä vielä. Pakokaasupäästöt löytyy tästä, arvot on hyvät. Pakokaasuihin vaikuttavissa laitteissa ei ole mitään vikakoodeja. Sitten on nämä jarruarvot dynamometrillä. Ne on hyvät, niissä ei suurempaa eroa. Ainoastaan tämä jarruneste kiehumispiste on laskenut sen verran, että suosittelen jo seuraavassa huollossa vaihdettavan tämä jarrunesteen. Muuten jarruosissa ei löydy mitään muuta poikkeavaa sanottavaa. Niin kuin voimasiirtopuoli, kytkin, vaihteisto, nivelet, kaikki oli kunnossa. Iskuvaimenin arvot on hyvät akselikohtaisesti. Talvirenkaissa on hyvin urasyvyyttä jäljellä. Eikä etuakselissa eikä taka-akselissa sun välyksiä. Ja noi jousitun renkaan, niin ne oli kanssa kunnossa. Ohjauksen puolelta kanssa ei löytynyt mitään välyksiä. Alustan puolelta, alustan yleiskunto, alustan suojaus. Tänne laitoin ihan takana muutamissa kohteissa näkyy sellaista pientä pintaruostetta, niin suosituksena kyllä jo uutta jatkokäsittelyä tuonne alustan osalta. Valot, lähivalot, kaukovalot, jarruvalot ja nämä muut valot, niin ne näyttäisi olevan kunnossa. Ajettavuuden puolelta, lämmityslaitteen, tuulilasin puolelta ainoastaan vasen kuljettajan sulkaa rikki, niin että se pitää niin kuin vaihtaa. Muut ikkunat, peilit, hallintalaitteet ja sitten sisätiloissa niin se vasen aurinkolipan sisävalo ei näyttänyt niin kuin palaava ollenkaan. Turvavyöt, ohjaus, lukko, niin ne näyttäisi olevan kanssa kunnossa. Okei, eli voisi sanoa, että kokonaisuutena niin oikein niin kuin siisti peli. Erittäin hyvä siisti peli, että ei mitään niin kuin suurempia ongelmia, että ihan pientä laittoa, niin kilometri nähdä ikää, niin on erittäin hyvässä kunnossa. Okei, hyvä. Ja raportti saadaan jälleen mukaan. Kyllä, joo. Olkaatte hyvä. Tiedä mitä ostat, tunne mitä myyt. A-katsastuksen autotohtorilta puolueeton arvio auton kunnosta.